To practice the syllables in Finnish, let's use the numbers from 0 to 10. Nolla, nolla, nolla. Yksi, yksi, yksi. Kaksi, kaksi, kaksi. Kolme, kolme, kolme. Neljä, neljä, neljä. Viisi, viisi, viisi. Kuusi, kuusi, kuusi. Seitsemän, seitsemän, seitsemän. Kahdeksan, kahdeksan, kahdeksan. Yhdeksän, yhdeksän, yhdeksän. Kymmenen, kymmenen, kymmenen. Let's go over these last numbers that are longer. They're the trickiest numbers. So again, they're seitsemän, seitsemän, seitsemän. Kahdeksan, kahdeksan, kahdeksan. Yhdeksän, yhdeksän, yhdeksän. Kymmenen, kymmenen, kymmenen. In a follow-up video, I'm going to talk about some quick ways to say the numbers.